Jos haluaa löytää vaihtoehdon raatihuoneen terassikeskittymälle, niin minne kannattaa suunnata Tallinnassa? Mä itse ainakin suuntaisin tänne niin kuin Telliskivin luovan keskuksen ja ton uudistetun Baltian aseman torin välimaastoon, kun täällä on tämmönen niin kuin katuruokakatu, jossa on siis ihan jos jonkinlaisia erilaisia terasseja. Sitten toisaalta voi just jatkaa sinne niin kuin Telliskiviin sisälle, jossa sitten on siis erilaisia baareja ja ravintoloita, jotka aina avaa sitten niin kuin tilansa myös ulos joka kesä. Mikäs paikka tää on, missä me nyt istutaan? No nyt me istutaan tämmöisessä mestassa kuin Peatus, eli pysäkki, joka on siis kaksi ravintolaa, jotka on rakennettu junien vanhoihin ravintolavaunuihin. Ja sitten just kesäksi avataan tähän niin kuin väliosaan kanssa terassi. Mitä muita kivoja terasseja tällä alueella on tällä hetkellä? No just tuolla on nimenomaan siellä niin kuin Telliskivin luovan keskuksen sisäpihalla, niin siellä on esimerkiksi semmoinen loistava olutbaari kuin Hutel, jolla on iso terassi. Sitten siinä vieressä on myöskin sitten semmoinen intialainen ravintola ja sitten semmoinen kivisakset paperi, kivisakset käärit niminen baari. Ja sitten on legendaarinen F-huone, jolla on kansaina niin kuin tosi iso terassi kesäisin auki. Jos Tallinnassa haluaa terassilla nauttia jotain muutakin kuin juomaa, niin missä kannattaa poiketa? No aika paljonhan Tallinnassa itse asiassa on sellaisia ravintoloita, joissa saa niinku sekä ruokaa että juomaa niinku myöskin terassille. Mutta mun mielestä tämä Boheem kahvila, missä me nyt ollaan, niin on kyllä aika kiva paikka. Tuossa on niinku ensin on tämä vanha Boheem, joka on yksi ihan ensimmäisiä kahviloita, jotka tänne on avattu sellaisina kuin Kalamaja nykyään tunnetaan. Ja tuossa vieressä on vähän uutuutena sellainen pizzeria, josta on mun mielestä kyllä tosi hyvät pizzat. Et just semmoinen niinku kesäterassi, kun on kuuma päivä, kylmä olut ja hyvä pizza, niin se on ihan täydellistä.